Olen tutustunut monien sotilasasiantuntijoiden esittämiin kuvauksiin sodankäynnistä, lentohyökkäyksineen, myrkkykaasuineen sekä palo- ja räjähdyspommeineen, jolla sotilaiden on tuhottava niin sanotun vihollisen kaupunkeja ja keskuksia, niiden siviiliväestö, suojattomat vanhukset, naiset, lapset ja sairaat. Tällaiseen sodankäyntiin ja sen tukemiseen muodossa tai toisessa ei mielestäni ihminen voi osallistua. Suomenkin hallitus on kansainvälisellä sopimuksella julistanut sodan laittomuudeksi ja sitoutunut olemaan käyttämättä sitä kansallisen politiikan välikappaleena. Jos sota on julistettu laittomaksi, kuinka voitaisiin katsoa lainvastaiseksi toiminnaksi sitä, että kieltäytyy palvelemasta sotalaitosta? Se oli vakaumus, mutta miten se syntyi? Miten vakaumus yleensä syntyy? Kansalaissodan aikana katseli 13-vuotias Pekurinen perunakellarin räppänästä, miten naapurit tappoivat toisiaan. Muutettuaan Helsinkiin hän kuunteli Suomen Rauhanliiton puheenjohtajan Felix Iversenin puheita ja vannoi mielessään, ei penniäkään sodalle, ei minkäänlaista tukea asevarustautumiselle. Hänestä tuli ehdoton pasifisti ja Suomen antimilitaristisen liiton puheenjohtaja. Yhtä ehdoton hän oli raittiusmiehenäkin ja erosi kirkosta, koska se hyväksyi sodan, vieläpä siunasi aseet. Siitä huolimatta hän luki usein Raamattua ja ihaili Tolstoita. Hän oli ammatiltaan autonkuljettaja ja toimi kuljetustyöntekijäin liitossa. Entä ihmisenä? Kyyditystä seuranneessa oikeudenkäynnissä 1931 arvioi Ilmajoen varavankilan johtaja luutnantti Arno Kari, että Pekurinen oli hyvin rettelönhaluinen ja häntä oli sen vuoksi pitänyt usein rangaista. Myöhempi todistajan lausunto Aleksandra Pekurinen. Rauhallinen ja iloinen ihminen. Jaa. Oikein veitukka, kova tanssimaan. Ahaa. Kun me oltiin Herttoniemessä semmoisen nuorisomaja kesällä. Oliko se Niin Sosten puolueen nuorisomaja? Joo. Joo. Niin kuin tuommoisena talonmiehenä ja kesävahtina. Ja siellä oli 18 ja alle 18-vuotiaita nuoria poikia. Ne oli aina viikonloppuisin ja kello oli kesäloma, niin ne olivat siellä ja se oli sellainen sulkuviikko. Ja sitten aina elokuussa, kun oli pimeä, niin ai kun ne leikki aina piilosilla penisaikoissa, että en saa korutista. Ja hän oli mukana niin kuin pikkupojat. Pekurinen istui vankilassa 2 vuotta. Hänen eettinen vakaumuksensa kesti ja hän voitti. Huhtikuun 14. päivänä 1931 eduskunta hyväksyi lain, joka tunnusti myös eettisen vakaumuksen kieltäytymisen syyksi ja vahvisti samalla siviilipalveluksen korvaavaksi palveluksi. Laki koski kuitenkin vain rauhanaikaisia oloja. Sodalla on omat lakinsa. Sitten minä ajattelin, mistähän minä kysyn. Minä kävelin Aleksanterin katua ja siinä oli joku toimisto, se oli, mutta joku niin kuin sotilaallinen. Minä ajattelin, minä menen tuolta kysymään. Minä menin sinne ja selitin asiaa, että kun Pekurinen oli vankilassa ja sitten on hävinnyt ja ei kukaan tiedä missä on. Niin sieltä sanottiin, että menkää Hesperian kadulle suojeluskuntatoimistoon ja kysykää tuomaria. Ne sanoo sen tuomarin nimen, en muista. Että hän tietää, jos on saanut kenttätuomion tai jotain semmoista. Minä menin, hän katsoi papereita ja sanoi, ei ole mitään ilmoitettu, ei mitään. Ote kapteeni Kalle Arttur Ilovaaran kuulustelupöytäkirjasta. Eräänä syysaamuna 1941, kuultavan aikaa tarkemmin muistamatta, oli 3. divisioonan sotapoliisista, joka silloin oli majoitettuna Tarton rauhanrajan itäpuolella sijaitsevaan
Beloe Ozero-nimisen järven rannalle, ilmoitettu kuultavalle, että Pekurinen oli edellisenä iltana tuotu Suomen puolelta käsiraudoissa ja luovutettu sotapoliisille. Itse asiasta kuultuna kertoi everstiluutnantti EVP Matti Raninen seuraavaa. Kuultava oli saanut käsityksen, että Pekurinen oli saanut aseellista koulutusta siinä määrin, että pystyi taistelijan tehtäviin, varsinkin kun Pekurinen käskettiin panemaan aseelliseen rintamapalvelukseen. Mies, joka ei ollut saanut päivääkään koulutusta sotilaallisiin tehtäviin, ei edes käsittelemään asetta, joka ei ollut koskaan pidellyt käsissään ampuma-asetta. Kuultava oli saanut majuri Nummelta käskyn viedä Pekurisen, joka oli ollut siviilipuvussa, 1/JR11 komentajan everstiluutnantti Ranisen luo. Itse asiasta kuultuna kapteeni Kalle Arttur Ilovaara. Matkalla oli Pekurinen puhunut kuultavalle muun muassa uskonnollisista asioista, esittäen kuultavan muistaman mukaan muun ohessa, että Mooses oli Pekurisen käsityksen mukaan maailman suurin murhamies. Myöskin oli Pekurinen sanonut, että oli väärin, että suomalaiset joukot olivat edenneet Tarton rauhanrajan toiselle puolelle. Vielä muistaa kuultava Pekurisen lausuneen jotain siihen tapaan, että oli tarpeetonta tuoda hänet Vienan korpeen tapettavaksi, kun yhtä hyvin olisi voitu tappaa hänet Helsingissäkin. 3. pataljoonan komentaja everstiluutnantti Raninen määräsi Pekurisen sijoitettavaksi kapteeni Pentti Valkosen komppaniaan. Kapteeni Ilovaara. Everstiluutnantti Ranisella oli ollut sotaväen rikoslaki ja oli siitä luettu eräitä palveluksesta kieltäytymisen varalta kysymykseen tulevia säännöksiä. Kun kuultava ei ole lakimies, ei kuultava voi pykälän tarkkuudella muistaa, mitä sotaväen rikoslain säännöksiä luettiin, mutta muistelee kuultava sotaväen rikoslaista käyneen ilmi jotain sen tapaista, että esimiehellä oli oikeus käyttää asetta, jos hänen asepalveluksessa oleva alaisensa vihollisen tulen alle kokoontuneen joukon läsnä ollessa kieltäytyi täyttämästä esimiehen antamaa käskyä. Kapteeni Valkonen, jonka kaikki kuulustelut vakuuttivat olleen rohkea ja oikeudenmukainen esimies, arveli osaavansa käsitellä Pekurista. Hän huomautti, että komppaniassa oli ilmennyt jossain vaiheessa taisteluhengen puutetta, joten Pekurinen saattaisi olla esimerkkinä hyvinkin tarpeen. Kuin kattokin taistossa kalvennut, on torjuen iskenyt itä. Me myös palat muistaen vannotut, näin tahtomme paikkamme pitää. Ei onnea meil ole suurempaa kuin suojata syntymämaata. Sen rakkaita rantoja puolustaa, sen turva ja kunnia taata. Ei onnea meil ole suurempaa kuin suojata syntymämaata. Sen rakkaita rantoja puolustaa, sen turva ja kunnia taata. Minä menin takaisin sinne samaan toimistoon ja kysyin, että mistä mä nyt menen kysymään. Hän sanoi, että menkää sinne Hesperian katulle ja kysykää sieltä suojeluskuntapäällikkö Westerholmia. No minä menin sinne taas seuraavan päivän päivällistunnilla, niin siellä oli sitten sinne huoneeseen, kun me neuvottiin, missä Westerholm piti olla, siellä oli yksi Lotta ja se kirjoitteli koneella ja sanoi, että ei ole tavattavissa. Tulkaa huomenna kello 12. Minä tulin huomenna kello 12, ei ollut tavattavissa. No, hän sanoi, että ei ole, että ikävä kyllä ei ole, mutta tulkaa nyt huomenna vielä. No minä tulin 3. kerran huomenna kello 12, niin ei ollut tavattavissa. Siinä oli tuoli siinä oven pielessä. Minä kävin istumaan ja sanoin, minä istun tässä niin kauan, kun se mies tulee.
Marraskuun 11. päivänä 1945 kuulusteltiin kirvesmies Otto Asiaista Lestijärven pitäjän kirkonkylässä. Kun 2/JR11 oli syksyllä 1941 Uhtuan suunnassa Malviaisten tien varressa, tuotiin komppaniaan 1/JR11 komentopaikalta siviilipukuinen mieshenkilö, jonka nimeä kuultava ei enää muista. Puheena oleva siviilipukuinen mies näytti käyttäytyvän rauhallisesti ja puhui yleensä vain silloin, kun häneltä jotain kysyttiin. Tovereiltaan kuultava sai kuulla, että mies oli ollut vankilassa ja tuotu sieltä pataljoonan kautta komppaniaan. Kuultava muistelee kuin unen näkönä, että sotamies Kinnunen oli tarjonnut miehelle lumipukua tai jotain sen osaa, mutta mies ei ollut huolinut sitä. Niin ikään kuultava muistelee, että sotamies Kinnunen olisi keittänyt korviketta ja tarjonnut sitä myöskin kyseessä olevalle siviilimiehelle. Kuultavan havaiten ei kukaan sanonut siviilimiehelle pahaa sanaa, vaan kohdeltiin häntä joukkueessa hyvin. Kuultava ei kuullut kenenkään puhuvan mitään siitä, missä tarkoituksessa mies oli tuotu komppaniaan, eikä se kysymys kuultavaa millään tavoin kiinnostanutkaan. Sotamies Karlo-Petteri Kinnunen. Keskustellessaan moneen otteeseen Pekurisen kanssa kuultava tuli siihen käsitykseen, että Pekurista, joka muuten kaiken aikaa esiintyi rauhallisesti, hiljaisesti ja alakuloisesti, ei saataisi millään tavoin ottamaan osaa sotilaallisten tehtävien suorittamiseen. Keskustelun yhteydessä ja sen lomassa Pekurinen söi ainakin kuivaa muonaa leipälaukustaan ja poltteli tupakkaa ahkeranlaisesti. Ulkona linjoilla taistelu pauhaa, Korsussa meillä on leppoisa rauha. Vaatteita kuivuutellaan hei, ja laulella luikutellaan hei. Meil on luja lämmin korsu, vaikka päälle astuis norsu. Pojat nää vain hoksissaan, ei oo mistään moksiskaan. Radiosta raikuu se Suomemme soitto, taas siellä jossakin saatu on voitto. Korsusta hurraa raikuu hei, niin että seinät kaikuu hei. Meil on luja lämmin korsu, vaikka päälle astuis norsu. Pojat nää vain hoksissaan, ei oo mistään moksiskaan. Minä istuin 4 tuntia. Joo. Ja sitten tämä Westerholm tuli ovesta ja eihän hän tuli ovesta ja oli niin imeellään ja sanoi, hyvää päivää, ootteko te rouva Pekurinen? Minä sanoin, olen. No kyllä tämä selviää, minä katson, avasi pöytälaatikon ja sellaisia papereita ja sanoi, minä annan teille kenttäpostiosoitteen, niin sitten hän itse vastaa. Hän antoi osoitteen, minä kirjoitin, kesti viikon. Kirja tuli takaisin, punakynällä oli päälle kirjoitettu tuntematon. Marraskuun 5. päivänä kello 16 aikaan tuli kapteeni Pentti Valkonen ensimmäisen joukkueen teltoille ja käski miesten valmistautua etulinjaan. Ote 3. divisioonan valvontaupseerin viikkokertomuksesta. Miehet tulivat ulos teltasta, joukossa myöskin Pekurinen, mutta ilman varusteita. Pekurinen oli kyllä tiennyt, missä hänen varusteensa oli, koska taistelulähetti Luttinen oli asettanut ne hänen viereensä teltassa. Kapteeni Valkonen oli tällöin käskenyt erään sotamiehen antamaan Pekuriselle lumipuvun ja leipälaukun, mutta Pekurinen oli sanonut, että hän ei niitä tarvitse. Sotamies oli vielä koettanut heittää leipälaukun hihnan Pekurisen pään yli, mutta tämä oli väistänyt ja perääntynyt pari askelta sekä kieltäytynyt ottamasta sitä. Kuulustelupöytäkirjat toistavat tapahtuman varsin yhdenmukaisesti. Kapteeni Valkonen kehotti toistamiseen Pekurista pukeutumaan lumipukuun ja ottamaan kiväärin.
Pekurinen kieltäytyi. Valkoinen käski joukkueenjohtajaa kersantti Kivelää viemään Pekurisen etulinjaan ja panemaan kiväärin tämän viereen. Ampukoon sitten, jos haluaa. Pekurinen oli sanonut, että hän ei lähde etulinjaan kuin kantamalla. Kapteeni Valkoisen mielestä heillä oli muutakin kannettavaa, aseet, ammukset ja muut varusteet. Hän käski 3. kerran Pekurista ottamaan aseen. Pekurinen kieltäytyi 3. kerran ja huomautti, että oli hän seisonut suurempienkin herrojen edessä. Muuan sodan jälkeen tapauksen vuoksi kuulusteltu muisti, että samaan aikaan oli teltan lähistölle tullut vihollisen tykistökeskitys. Kaikki muut olivat maastoutuneet, vain Pekurinen oli seisonut paikallaan tupakkaa poltellen. Rohkeutta, vai eikö Pekurinen osannut toimia oikein, koska ei ollut saanut sotilaallista koulutusta? Minä en syntynyt pakotettavaksi. Henry Thoreau. Haluan hengittää omaan tahtiini. Katsotaanpa, kuka on vahvin. Mitä on määrissä mitattu voima? Minut pystyy taivuttamaan vain se, joka noudattaa ylempää lakia kuin minä. He painostavat minua, jotta tulisin heidän kaltaisekseen. Todellista miestä eivät joukot ole koskaan saaneet pakotetuksi elämään millään osoittamallaan tavalla, minkä arvoista olisi moinen elämä. No minä menin rovastin toimistoon, hän katsoi paperit, sanoi, ei ole mitään ilmoitusta. Minä sanoin hänelle, että kun te olette pappi, niin sanokaa suoraan, jos mitä tiedätte. Mutta älkää viittikö valehtella minua. Se sanoi näin, että nyt on semmoista aikaa eletään, että mies otetaan turva säilöön ja se häviää sieltä, eikä siitä ilmoiteta meille eikä omaisille. Kapteeni Valkoinen kysyi Pekuriselta, tiesikö tämä, mitä kieltäytyminen merkitsi? Pekurinen sanoi, että hänet olisi voinut tappaa jo Helsingissä. Olisi säästynyt aikaa ja vaivaa. Kapteeni Valkoinen sanoi, että hän tuomitsee Pekurisen sotaväen rikoslain 30. pykälän mukaan kuolemaan. Sitten hän käski kersantti Kivelää ottamaan kiväärinsä ja ampumaan Pekurisen. Kivelä kieltäytyi ja lähti kävelemään teltalta pois. Sen jälkeen kapteeni Valkoinen käski korporaali Asiaisen luokseen komentaen, korporaali Asiainen, toimikaa. Kuultava oli silloin, muistaakseen, astunut muutaman askeleen siviilimiestä kohden, ja sen jälkeen noin 4-5 metrin päästä ampunut siviilimiestä kiväärillä päähän, jolloin siviilimies oli kaatunut kuolleena maahan. Siviilimies ei ollut puhunut kuultavalle mitään, vaan ainoastaan nostanut vasenta kättään ikään kuin suojakseen kuultavan suunnatessa aseen häntä kohti. Välittömästi ampumistapauksen jälkeen olivat kuultava ja jäljellä olevat joukkueen miehet, samoin kuin komppanian päällikkökin lähteneet etulinjaan, ja siviilimiehen ruumis oli jäänyt ampumispaikalle. Siviilimiehen ruumista ei oltu ennen etulinjaan lähtöä lähemmin tutkittu, mutta muistelee kuultava komppanian päällikön sanoneen, että kyllä se on kuollut, ja oli kuultavakin havainnut, että siviilimies ei enää liikuttanut mitään osaa ruumiistaan. Kun alkoi taisto tuima, niin joka Suomen mies, hän kohta tarttui kivääriin ja tehtävänsä ties. Ei pelkoa hän tunne, ei painu alas pää, vaik vihollinen kaiken yrittää. On hyökkäys, taasen torjuttu vaarallinen. On Suomen mies, vaaran välttänyt taistellen. Syöksyi päin kuin leijona, Suomen poika urhea, eestä vaan hän iskee oikeaan ja vasempaan. On hyökkäys, taasen torjuttu vaarallinen. On Suomen mies, vaaran välttänyt taistellen.
Pekurisen ruumis haudattiin ampumispaikan läheisyyteen, eikä omaiselle tehty kaatumisilmoitusta. Kuolintodistus kuitenkin lähetettiin rekisteriviranomaisille. Pitkien kyselyjen jälkeen Aleksandra Pekurinen sai miehensä kaatumisilmoituksen, jonka mukaan Arnt Juho Pekurinen olisi saanut sen tavallisen, eli sankarikuoleman. Kaikki taisteluissa kaatuneet evakuoitiin ja toimitettiin omaisille hautaamista varten. Pekurisen hautapaikkaa ei kukaan aluksi tiennyt, mutta Originelin asianajajan Ernesti Hentusen avustuksella Aleksandra Pekurinen sai vihdoin miehensä ruumiin Helsinkiin. Tuli puhelinsoitto minulle työpaikkaan, kun minä olin antanut työpaikan numeron. Että nyt vainaja on täällä Lapinlahden kadun ruumishuoneella. No, minä menin kysymään, että milloin sitä saa tulla tunnistamaan. Ei avata arkku ollenkaan. Ei sitä avata. Mutta jos tahotte mihin hautata, niin kyllä hyö vievät hautaan. Minä sanoin, että enhän minä sitten tietäisi, ketä minä hautaan. Kyllä minä haluan tuntea ensin. Rouva Pekurinen ei antanut periksi. Jälleen Hentosen avulla hän haki eduskunnan oikeusasiamieheltä luvan nähdä miehensä ruumiin ennen hautaamista. Hentosen neuvosta hän otti mukaansa 2 todistajaa, joista kuitenkin vain toinen sai tulla kappelin puolelle. Arkku avattiin vasta, kun kappeli oli tyhjennetty muiden vainajien omaisista ja päämajan edustaja antoi luvan. Ainoastaan rouva Pekurinen sai mennä arkun lähelle. Sitten nostettiin kans pois. Ai hyvä luoja, minkä näköinen se oli. Mä ihmettelen, että mä pyörtynyt. Kyllä mä äimmäksi menin ihan, että mä tiedä mitään, missä mä oonkaan. Kun oli tähän näin lyöty ja tästä oli nenänpää kärki rikki ja huulet kaikki ja hampaat näkyi ja silmät pois. Siinä oli suuret kuopat vaan näin ja korvat oli semmoisella niin kuin palaneet räpäleenä. Ja tukka oli täys, tukastahan mä oikeastaan tunsinkin hyvin. Tukka oli täys semmoista lumikimpaleita ja hiekkaa jäätynyt. Hänellä oli vahva ruskehtava kiharainen tukka. Ja minä siinä kauan aikaa sen kun toljotin vaan. En osannut mitään sen kun katsoin vaan. En saanut silmiä irti. Ja me nalkutti koko ajan, tunnetteko, mie virkannut mitään. Sitten mie sanoin lopulta tunnen. Tuli heräsin niin kuin elona, sanoin tunnen ja nousin ylös siitä. Aleksandra Pekurinen pyysi toimittamaan ruumiin Lapinlahden kadulta Harjun ruumishuoneelle ja kävi tilaamassa arkun. Saatuaan tiedon vainajan siirtämisestä hän soitti arkkuliikkeeseen, että nyt hän tulee hakemaan tilaamansa arkun. Liikkeestä vastattiin, että 2 sotilasta oli jo vienyt sen. Tarkoituksena oli toimittaa hautaus omaisten tietämättä. Miksi? Sitä ei Aleksandra Pekuriselle koskaan kerrottu. Jälleen piti tehdä virastokierros ennen kuin rouva Pekurinen sai itse hoitaa miehensä hautaan. Vielä hautajaistilaisuudessa valvoivat seurakunnan ja päämajan edustajat, että kaikki sujui mahdollisimman huomaamattomasti. Sodan jälkeen puolustusministeri Yrjö Kallinen järjesti perusteellisen tutkimuksen. Pekurisen suhteen oli menetelty väärin. Vaikka hän ei ollut saanut päivääkään sotilaskoulutusta, hänet oli viety väkisin rintamapalvelukseen. Hänelle ei edes tarjottu mahdollisuutta mihinkään korvaavaan palvelukseen. Hän ei ollut tosiasiassa sotilas, eikä siis sotaväen rikoslain alainen. Komppania ei ollut myöskään vielä taistelutilanteessa, kun kapteeni Valkonen antoi teloituskäskyn. Tapaus Pekurisesta kertyi 54 sivua kuulustelupöytäkirjaa, mutta mihinkään toimenpiteisiin sen perusteella ei ryhdytty. Kapteeni Pentti Valkonen oli ylennetty sodan aikana majuriksi, ja hän oli kaatunut Tornion lähellä taisteluissa saksalaisia vastaan. Korpraali Asiainen ylennettiin alikersantiksi. Valkosta kuulusteltavat kiittelivät asialliseksi ja rauhalliseksi esimieheksi, ja alikersantti Asiaista erinomaiseksi ampujaksi ja esimerkilliseksi sotilaaksi.
sotapojat marssivat, katukivet tilkkaa, akkunat ne aukenee ja nenäliinat vilkkaa. No vasen, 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 hei, siellä on akkunassa liehumassa kultakassa, hei, siellä on sotapojan aarre armahin, heipä heija, heipä heija, kas 17-vuotisna on neito kauna. On arvioitu, että Suomessa olisi ollut sodan aikana 300 asesta kieltäytyjää, lähes kaikki uskonnollisista syistä. Vain Pekurisesta tuli tapaus. Sankari vai vastuunpakoilija? Jos valtiolla olisi vaihtoehtoina joko joutua säilyttämään kaikki rehelliset ihmiset telkien takana tai luopua sodasta ja orjuudesta, se ei epäröisi valintaansa. Olettakaamme, että 1000 ihmistä jättäisi tänä vuonna maksamatta veronsa valtiolle. Siitä ei varmasti seuraisi samanmittaista väkivaltaa ja verenvuodatusta kuin verojen maksamisesta väkivaltaiselle ja viatonta verta vuodattavalle valtiolle. Sellainen on tosiasiallisesti rauhanomainen vallankumous, mikäli se koskaan on mahdollinen. Entä jos verenvuodatusta ei voidakaan välttää? Eikö jokin veri vuoda myös haavoittuneesta omasta tunnosta? Tästä haavasta virtaa se, mikä miehessä on miehuullista ja kuolematonta. Tässä verenhukassa hän kuolee ikuisen kuoleman. Sen veren näen nyt virtaavan.